Hei! Katsotaan tässä pikaisesti demo siitä, että miten päästään sen jälkeen, kun tietorakenteet ja algoritmit kurssilla tarvittavat työkalut asennettu, siihen pisteeseen, että voidaan ruveta tekemään niitä varsinaisia tehtäviä. Se käy läpi ainakin se, että mitä tarvitaan työkalupuolelta, käy läpi listaustyyppisesti, mistä löytyy mitäkin tietoa, miten saadaan kloonattua kurssin GitRepo siten, että sieltä löydetään tehtävät ja miten saadaan siitä sellainen versio, jonne teette omat palautuksenne. Ja lopuksi vielä katsotaan, miten saadaan ne tehtävät auki editorissa ja miten niitä siellä sitten voidaan lähteä ratkomaan. Kurssin Moodle-alue pitäisi näyttää teille suunnilleen tältä. Täällä välilehdellä yleistä tietoa on ohjeita siitä, mitä ohjelmia pitää kurssia varten teidän asentaa omalle koneelle. Eli tarvitaan Git-versiohallintaohjelma, Javasta uusi versio 18 tai 19 käy tälle kurssille nytten, ja Windows-käyttäjille, jos otatte sen täältä Oraclen sivuilta, niin kannattaa valita tuo MSI Installer-versio, koska se tekee Windowsin asetuksia automaattisesti, mitkä muuten joutuisi tekemään käsi ja olisi vähän hankalampia tehdä. Ja tosiaan tässä demossa mä teen nämä asennukset Windowsille, mutta jos tarvii, niin muitakin ympäristöjä voi käyttää, Linuxia, Macia. Ja niihinkin voidaan tarjota jonkun verran apuja. Mutta tämän videon osalta siis käytetään Windowsia. Sen lisäksi tarvitaan Maven-ohjelma kääntämään Javan projekteja ja ohjelmointiympäristö. Visual Studio Codea käytetään me itse tällä kurssilla ja suositellaan muillekin sitä. Ja siihen liittyen vielä nämä VS Coden Java-lisäkkeet kannattaa asentaa myös. Täällä Moodle-sivun loppupuolella on sitten ohjeita siitä, että miten Commentoriviltä varmistetaan, että noista työkaluista on tullut asennettua oikeat versiot. Demotaan nämäkin tässä myöhemmin vähän tarkemmin. Git-versiohallintatyökalu löytyy täältä sen omilta sivuilta. Tältä Downloads-osiosta voidaan valita sitten haluttu käyttöjärjestelmäversio ja sille sitten sopiva asennusversio. Mulla on tällä koneella nämä jo työkalut asennettuna, mutta kannattaa silti tarkistaa, että esim. Ympäristömuuttujissa on oikeat polkumääreet asetettu kohilleen. Ja tarkistetaan se tuolta Windowsin ympäristömuuttujista. Eli kun mulla on englanninkielinen Windows, niin haetaan env, niin kuin environment variables. Ja sitten aukeaa ikkuna, josta me löydetään, että okei, tuolla on nappi, jonka takaa löytyy nämä ympäristömuuttujat suomeksi. Tämmöisessä ikkunassa nyt on kahden tyyppisiä muuttujia. On käyttäjäkohtaisia ja järjestelmäkohtaisia muuttujia. Ei ole oikeastaan yhden käyttäjäjärjestelmässä väliä kummassa näistä toimii, mutta jos on esimerkiksi työkone eikä pääse järjestelmätason asetuksiin kiinni, niin käyttäjäasetuksiin ja käyttäjämuuttujiin voi sitten ehkä tehdä muutoksia itsekin. Ja tässä tapauksessa muuttuja, jota me etsitään, on path. Niminen hakupolkumuuttuja. Kaikki hakemistot, jotka löytyy tämän polun varrelta, on semmoisia, joista järjestelmä käy etsimässä annettuja komentoja tai ohjelmia, jos ne ei ole järjestelmän muuton tunnistamia. Ja Javan polku pitää löytyä täältä Pathin varrelta, että se osaa löytää sitten esimerkiksi kääntämis- ja suorittamiskomennot. Varmistetaan, että tämä osoittaa oikeaan paikkaan. Ja painetaan vaikka tuosta Edit-nappia. Nähdään, okei, siellä on Program Files Java JDK 19 bin. Ja huomaatte, että tämä pitää nimenomaan osoittaa tuonne bin-hakemistoon.
Jos tätä ei ole täällä tai se osoittaa johonkin muualle, niin voi painaa vaikka tuosta browse-napista ja etsiä sitten omalta koneeltaan sen hakemiston, johon tämä Java IDK tuli asennettua. Oletuksena taitaa olla Program Filesissa ja siellä Javan alla. Ja mulla nyt näkyy, että siellä on kaksi vaihtoehtoa, 18 ja 19 versiot, ja täältä alta löytyy sitten tuo bin-alihakemisto, ja kun se on valittu, niin ok, ja sitten voidaan katsoa, onko täällä kaikki muutkin kohdallaan. Esimerkiksi täällä nyt on järjestelmäpuolella toinen vastaava path-muuttuja. Katsotaan sieltä edit. Tuolla näkyy esimerkiksi, että gitin kohdalla on sama tilanne, eli pitää olla polku ottamassa gitin alla olevan bin-hakemiston, mistä ne git-komennot sitten löytyy. Kaikki kunnossa, painetaan OK-nappeja niin kauan, että nämä ikkunat häviää. Ja sen jälkeen voidaan tarkistaa, että onko ne polkuasetukset tulleet voimaan niin, että järjestelmä tunnistaa ja se me tehdään seuraavaksi komentoriviltä. Avataan uusi komentokehote, eli Command Prompt-ikkuna. Nämä samat toiminnot on mahdollista tehdä muissakin järjestelmissä ihan vastaavalla tavalla, mutta siellä voi sitten nimet vaihdella esim. Command promptin tai komentokehotteen sijasta puhutaan terminaalista ja niin edelleen. Nyt jos tähän komentoriville kirjoitetaan, että git, ja saadaan tähän gitin käyttöön liittyviä ohjeita, niin tämä kertoo meille, että nyt se järjestelmä tunnistaa gitin komennoksi. Eli se polkuasetus gitin osalta oli ainakin ihan oikein. Tämän perusteella voidaan olettaa, että kaikki muutkin gitin toiminnot sitten on käyttöjärjestelmän löydettävissä. Ja samalla tavalla voidaan testata nyt sitten, että kaikki nämä muutkin Java ja Maven on asennettu oikein. Ja ne löytyy täältä, eli Java-version. Tulee tieto, että Java on versiossa 19. Pitääkin. Javaakille sama versio on 19 hyvä. Mavenille on sama, pelkkä viiva V on tuo switchi. Täällä tulikin, että Java home environment variable is not defined correctly. Yksi ympäristömuuttuja jäi vielä pistämättä kuntoon. Pistetäänpä se seuraavaksi. Mikäli tuo Mavenin tunnistama Java-versio ei ollut oikein, niin on todennäköisesti syytä tarkistaa Java Home-ympäristömuuttujan asetus. Ja pääpiirteissään se prosessi on sen kanssa samanlainen kuin noiden path-muuttujien kanssa, eli mennään ympäristömuuttujiin, etsitään sieltä haluttu muuttuja, eli tällä kertaa tuo Java Home, ja katsotaan, että se osoittaa oikeaan paikkaan. Nyt tuosta huomata, että se on jäänyt osoittamaan mulla vanhaan asennukseen, eli päivitetään se edit-nappi, browse directory, ja täältä haetaan nyt sitten se Javan uuden version asennuskansio. Ja nyt pitää huomata, että toisin kuin noissa path-muuttujissa, niin tässä ei aseteta sitä osoittamaan tuonne bin-hakemistoon, vaan kerrosta ylemmäs, eli tähän IDK 19 päähakemista. OK taas niin kauan, että sulkeutuu. Ja sitten voidaan tarkistaa komentoriviltä, että nuo asetukset näkyy käyttöjärjestelmälle asti. Aina kun muuttaa polkuasetuksia, niin kannattaa avata uusi komentoriviikkuna. Sitten voidaan testata, että näkyykö tuo äskeinen muutos Mavenille asti. Ja kyllä, siellä näkyy, että Java-version 19, eli Maven näkee oikean version Javasta, ja näillä asetuksilla voidaan jatkaa.
Kurssin työkaluista on nyt siis esitelty ja asetuksia tehty Git-versiohallintaohjelmaan. Löytyy sivulta git-scm.com. Maveniin, sitäkin katsottiin jo hieman ja sen kotisivut on täällä apache.orgin alla. Java on asennettu, sen löytää joko täältä java.netistä tai tuolta Oraclen sivuilta. Ja sitten vielä tarvitaan kurssilla se Visual Studio Code, minkä asetuksiin ja asentamiseen löytyy apuja sitten täältä sen omilta sivuilta. Docs Setup, täältä valitaan sitten oma käyttöjärjestelmän versio ja ohjeita löytyy niin itse editorin kuin sitten tuon Java-lisäkkeittenkin asennuksiin. Kurssin tekemiset tapahtuu isolta osin palvelussa gitlab.com. Tätä versiohallintapalvelua käytetään kurssin tehtävien jakeluun ja vastausten palautuksiin. Jos teillä on jo olemassa olevat GitLab-tunnukset, niitä voi käyttää, mutta jos ei ole, niin tässä vaiheessa voitte tehdä uudet tunnukset sitten tuonne palveluun. Täältä etusivun login-valinnan kautta pääsee valitsemaan vaihtoehdon Don't have an account yet, register now. Tänne voi sitten antaa omat tietonsa. Ja suositellaan, että jos teette uudet tunnukset, niin käytätte tänne sitä student.oulufit.fi-osoitetta. Toki, jos teillä on täällä jo muulla tunnuksella tai muulla sähköpostiosoitteella tunnukset, niin sitä voi käyttää ihan hyvin. Ei tarvitse sen takia lähteä tekemään uusia tunnuksia. Täytetään nuo vaaditut kentät. Vakuutellaan, että ei olla robotteja ja painetaan register-nappia. Sitten kun olette kirjautuneet, niin palvelussa pitäisi näkyä etusivu. Siinä voi näkyä esim. Projekteja, joissa olette mukaan. Ensin etsitään projektia, josta otetaan oma työstökopio, eli niin sanottu forkkaus. Tällä kertaa se on nimeltään Tira Origin 2022. Tämä on sellainen osoite, jota tarvitte tässä alkuvaiheessa. Eli gitlab.com kautta tira-oulu kautta tira-origin-2022. Kun pääsette tälle sivulle, niin täällä on kaikki kurssin ohjeet ja tehtävät ja pohjakoodit, mitä tarvitsette. Mutta nyt voitte seurata täältä tätä kohtaa, miten pystytän työtilani ja setup.md. Täällä on myös, miten pystytät työympäristösi. Seuraavaksi tehdään varsinainen forkki tästä repositorista, ja mistä sen tekeminen alkaa, on täältä projektin etusivulta, ja täällä oikealla on tällainen nappi kuin fork. Painetaan siitä, ja annetaan projektille nimi, jonka pitää olla eri kuin kurssin alkuperäinen nimi. Minä pistän tähän nimeksi vaikkapa Jounin Tira Demo 2022, eli jonkin sellaisen, millä se erottaa muutaman sadan muun kurssilaisen repoista, ja joka kertoo myös teille itsellenne, että mistä tässä oikeastaan on kyse. Tämä nimi tulee myös näkymään teillä omassa tiedostojärjestelmässä hakemiston nimeen. Sitten valitaan projektille URL-osoite, gitlab.com, sitten namespace, siihen tulee tarjolle teidän oma käyttäjätunnus vaikkapa. Se käy aivan vallan mainiosti. Projektin kuvaukseen voitte kirjoittaa jotakin, lyhyt kuvaus siitä, mitä tässä tullaan tekemään, tyyliin vaikkapa tietorakenteet ja algoritmit, kurssityörepo. Ja mahdollisesti jotakin tietoja siitä, jotta avulla voidaan tunnistaa, kenen ja minkä vuoden repo tämä on. Tärkeintä kuitenkin tässä vaiheessa on, että pistätte projektiin näkyvyydeksi yksityisen, eli private. Silloin tästä tulee teidän repo,
teidän projekti eikä muut sinne pääse. Lopuksi painetaan forkkausnappia. Ja sitten sieltä tuli, että project was successfully forked. Ja nyt huomataan, että olette vaihtaneet tuonne omaan projektiin. Mikä sen nimi nyt sitten kenelläkin on. Tässä tapauksessa siis tuo Jounintira Demo 2022. Ja tuossa näkyy myös se, että se on teidän oman tunnuksen alla, eikä enää kurssin tunnuksen alla. Ja sitten tietenkin tuo, mikä on se teidän repon nimi. Nyt ollaan siis siinä vaiheessa, että te näette, mitä te teette. Mutta tärkeää olisi myös, että me opettajat nähdään, mitä te teette. Ja sen takia teidän pitäisi lisätä meidät opettajat mukaan jäseniksi siihen teidän reponne ja projektiin. Ja se tapahtuu siten, että mennään täältä vasemmalta Project Informationin kautta Members-sivulle. Ja täällä yläkulmassa on työkalu Invite Members. Tässä voitte antaa joko meidän GitLab-käyttäjän nimen tai sähköpostiosoitteen, mutta koska jokainen meistä on sinne ehkä kirjautunut vähän millä sähköpostiosoitteella vaan, niin kannattaa käyttää näitä käyttäjän nimiä seuraavasti. Eli Antti on Antti Juu. Minä löydyn J-Lappala käyttäjätunnuksella täältä. Christian on K-Hansu 5. Ja Maria on Maria Hau. Opettajille pitää antaa tarvittavat oikeudet, eli vaihda tuohon Select Role-kenttään arvoksi Developer. Tällöin me päästään kloonaamaan, eli kopioimaan se teidän repo, ja sitä kautta tarkistamaan teidän palautuksia, mutta myös katsomaan, että missä mennään, ja sitten jos on jotakin, missä haluatte apua, niin me nähdään teidän koodit sitten tuota kautta. Sitten painatte vaan invitea ja tuonne tulee, että members were successfully added. Ja nyt lisätyt käyttäjät näkyy täällä members-listassa. GitLabin repojen käyttö on helpompaa, jos se voi tehdä suoraan komentoriviltä tai IDE-työkalusta. Web-selaimen käyttö tässä yhteydessä on pikkasen työlästä ja niinpä kannattaakin asentaa SSH-avainpari oman koneen ja GitLabin välille, että se yhteyteen tarvittava salaustaso saadaan jotenkin muodostettua ilman selaimen kautta tapahtuvaa salausta. Tehdäänpä siis SSH-avainpari, jos sellaista ei ole vielä käytössä ollut. Eli avataan komentorivi-ikkuna ja katsotaan sieltä ensiksikin, että löytyykö meiltä .ssh-alihakemisto sieltä oman käyttäjätunnuksen kotihakemisto alta. Mulla sellainen oli, ja sitten voi katsoa, että löytyisikö sieltä valmis avainpari jo. Jos ei löydy, niin kuin tässä ei ole, pitäisi olla kaksi tiettyä tiedostoa tuolla. Katsotaan kohta, mitkä ne on. Niin jos sellaista ei ole, niin sitten semmoinen tehdään. Se, millä tuommoinen uusi avainpari luodaan, on SSH key gen-komento. Valitsimet, jotka sille komennolle annetaan, määrittää käytetyn salaustekniikan ja tarvittaessa salausavaimen pituuden. Tehdään tässä yhteydessä EDDSA-tyyppinen salausavain, jolle ei tarvi antaa komennossa erikseen sitä avaimen mittaa, mutta käytetään sitten ED 25519 valitsinta tuossa avainparin luonnissa. Sitten se kysyy, että minkälaisen tiedoston tuo avain tallennetaan, ja näihin kannattaa antaa tuo defaulttiarvo, jos vaan sunkin mahdollista. Salasana, tämä nyt tarkoittaa, että minkä salasanan tälle salausavaimelle haluaa antaa, että aina kun tätä käytetään, niin sitten pitää antaa tuo salasana. Suosittelen hyvin vahvasti tähän antamaan salasanan, turvallisen sellaisen, ja muistamaan sen.
tätä demoa varten minä jätän tämän nyt tyhjäksi ihan mukavuussyistä, mutta oikeassa käytössä olevassa avaimessa mullakin on salasana käytössä. Näin. Nytten se teki sinne avaimen ja voidaan tarkistaa, että tänne on nytten tullut kaksi uutta tiedostoa. ID-ED25519 ja ID-ED25519.pub. Nytten näistä tiedostoista tuo ilman päätettä oleva on teidän oma salainen avain. Sitä älkää näyttäkö, kertoko, jakako kenellekään. Tuo .pub päätteinen tiedosto on niin sanottu julkinen avain, ja tämä meidän pitäisi saada nytten annettua sinne GitLabin päähän. Tämä voi avata ihan tämän .pub tiedoston vaikkapa tekstieditorissa ja ottaa copypastella ja siirtää sen tänne GitLabiin. Ja se, mihin se siirretään, on täältä oman profiilin takaa Preferences, SSH Keys vasemmalta valikosta, ja tässä on sitten iso laatikko, jossa lukee Key, ja siihen voidaan tuo äskeinen teksti tuolta avaintekstitiedostosta vastettaa. Tälle voi antaa jonkun nimen ja expiration datein, sitten painaa Add Keytä, ja nyt se on siellä sitten tallessa. Mennään takaisin tänne komentoriville ja täällä voidaan nyt sitten testata, että toimiiko tuo avain, mikä me äsken luotiin ja siirrettiin. Eli annetaan komento ssh-t, niin kuin test isolla teellä, osoitteeseen git@gitlab.com. Ja nytten se näyttää, että welcome to GitLab ja sitten sun oma käyttäjätunnus. Ja tuo tarkoittaa sitä, että se yhteys pelittää. Jos sille SSH-avaimelle olisi annettu se salasana, niin tuossa välissä olisi pitänyt syöttää se. Jos siellä GitLabissa on muita repoja, niin niiden kanssa, jos on käyttänyt jo SSH-avainparia, niin on mahdollista luoda myös repokohtaisia avaimia ja sitten käyttää sopivaan repoon eri avaimia. Ja niistä on enemmän sitten tuolla tekstiohjeissa, jos joku niistä haluaa lukea enemmän. GitLabissa oleva forkattu repo pitää työskentelyä varten ensimmäisellä kerralla kopioida kokonaisuudessaan, eli kloonata omalle koneelle. Myöhemmin riittää pelkkä muokkausten päivittäminen kumpaankin suuntaan. Mennään command promptiin ja siellä sellaiseen hakemistoon, jonne halutaan koodirepon paikallinen versio kloonata. Tässä hyvät hakemistojen ja tiedostojen nimeämistavat on hyvä pitää mielessä. Minulla on täällä nyt tämmöinen työhakemisto, jonka alla on kaikki GitLabissa olevat mun repot, ja sitten siellä vielä on yksi taso tämmöistä hallintaa helpottamaan näitä, että kurssikohtaisen kansio on tehnyt. Mutta periaatteessa tähän käy mikä tahansa semmoinen hakemisto, mihin teillä on omat kirjoitusoikeudet, eikä esimerkiksi mikään järjestelmän kansio. Pidetään tuo tuolla auki ja mennään välillä käymään siellä GitLabin verkkosivulla. Nyt täällä oman repon ensimmäisellä Files-sivulla on täällä oikeassa yläkulmassa tämmöinen clone-painike. Tämän napin takaa löytyy sitten kaksi eri vaihtoehtoa, miten tämä haluaa kloonata. Ja koska me äsken tehtiin tuo SSH-avainpari, niin käytetään nyt tuota SSH-yhteyttä sitten ja painetaan tästä sopivasta kohdasta sitten copy URL-nappia. Takaisin komentoriville ja tänne annetaan sitten kloonauskomento. Eli git clone ja sen jälkeen tuo komento, mikä tuosta copypastetettiin, niin käytännössä tämä menee muotoon, että sen jälkeen tulee git@gitlab.com, kaksospiste, oma käyttäjätunnus,
kautta se repon nimi.git. Ja nytten siinä sen SSH kautta, jos on tehnyt sille ne SSH-avaimille salasana, niin se kysyisi tuossa niitä, mutta koska me skipaattiin se nyt tässä demotarkoituksissa, niin se lähti suoraan kloonaamaan ja kopioimaan niitä tietoja sieltä GitLabista tähän paikalliselle koneelle. Ja kun nyt sitten katsotaan dir-komennolla, mitä täällä on, niin tänne on tullut tuo repon niminen hakemisto. Ja kun mennään sinne ja katsotaan mitä on, niin täällä on kaikki nuo samat tiedostot ja hakemistot, mitä tuolla GitLabin repossakin. Katsotaan tuon ensimmäisen tehtävän tekeminen esimerkkinä siitä, miten tämä tehtävien teko- ja palautusprosessi toimii itse sen koodin kirjoittamisen lisäksi. Jos katsotte täältä näitä ohjeita, niin täällä harjoitukset osassa on jokaiselle tehtävälle tehtävän anto. Avataan tuo harjoituksen 00 init tehtävän anto, jossa on ohjeita sekä tehtävän tekemiseen että palauttamiseen ja siihen, että mitä siinä tehtävässä nyt yleensä pitää tehdä. Keskitytään enemmän tässä nyt siihen, että miten tämä tehtävä tehdään ja palautetaan, kuin miten se koodausongelma ratkaistaan. Tarkoitus olisi, että pääsette yleensäkin tekemään näitä tehtäviä ja pystytte muokkaamaan koodia, ajamaan testejä niille koodeille ja palauttamaan ne valmiit ratkaisut sitten meille tarkastettavaksi. Avataan komentorivi ja mennään tuonne hakemistoon, jossa tämä projekti 00 init on. Ja tavoite on etsiä se paikka sieltä hakemistorakenteesta, missä on tuommoinen tiedosto kuin pom.xml. Eli se on tuossa noin. Ja tässä hakemistossa annetaan nyt komento mvn test. Nyt nähdään kaikista näistä virheilmoituksista, että jossakin siellä on ongelma. Tests run 3, errors 1, failed, error. Tästä eteenpäin tuo virheenkorjausprosessi on esitelty siinä toisessa demovideossa. Minä teen tässä nyt vaan pikavauhilla tämmöisen editoidun korjauksen. Ja nyt kun nuo kaikki menee tuolla vihreällä läpi, niin voidaan olettaa, että tämä alkaisi olla hyvällä mallilla. Sen voi vielä testata täällä komentorivin puolellakin. Annetaan mvn test. Ja vihreitä näyttää test run 3, ei erroreita, ei failureita, build success. Nyt kun meillä on korjattu versio tästä koodista, eli meillä on periaatteessa tehtävä ratkaistu, niin meidän pitää palauttaa tämä tehtävä. Ja se palautetaan tekemällä kommitti noista muutetuista tiedostoista tähän paikalliseen repoon ja sitten puskemalla, eli kopioimalla ne muutokset täältä paikallisesta reposta sinne GitLabiin. Tässä voidaan ensiksi katsoa nyt git status-komennolla, mikä on tiedostojen tilanne. Ja siellä on yksi muuttunut tiedosto, tuo SSN Java, ja sen status on modified, eli se pitää lisätä tuohon, ja mä teen nyt tässä tuon git addi ja git commiti samalla, eli git commit -am, eli add ja commit message, tämmöinen hyvä lyhyt ytimekäs viesti, että mitä tässä commitissa on nyt tapahtunut, ja pystytään vaikka, että 00 init better fix.
Noin. Yksi file changed, eli nyt tuo SSN Java on tässä meidän paikallisessa versiohallinnassa mukaan. Tämä muutos pitäisi vielä saada rekisteröityä sinne GitLabiin, ja nyt se on hyvä tapa niin kuin tehdä aina, kun on jotakin saanut tehtyä tai poistuu koneelta tai näin, että tekee samalla varmuuskopiot itselleen omista töistään toiselle koneelle. Tässä kurssikontekstissa me opettajat nähdään se muutos sitten, kun ne on puskettu sinne GitLabiin, tai sitten voi itse jatkaa työskentelyä toisella koneella, vaikkapa siirtää tiedostot kahden koneen välillä tuon GitLabin kautta. Kannattaa tarkistaa, että mihin tuo Git on tällä hetkellä osoittamassa. Annetaan komento git remote v ja katsotaan, että no fetch ja push osoitteet osoittaa oikeaan repoon ja näyttäisi menevän. Sen jälkeen voidaan antaa se varsinainen tiedostojen kopiointikomento eli git push. Ja sinne meni. Nytten paikallisesta reposta on tehty päivitys sinne serverillä olevaan repoon. Ja aina kannattaa käydä myös varmistamassa, että nuo muutokset on mennyt perille asti. Täällä repossa voidaan käydä nytten katsomassa. Täällä näkyy nytten tuo 00 init better fix, eli se meidän commit-kommentti. Ja ihan voidaan täältä vaikka käydä katsomassa tämä koodi ja mitä me sinne tehtiin. Muutokset näyttää olevan siellä niin kuin tässä meidän paikallisellakin koneella. Nytten olisi tehtävä palautettu. Tässä 00 initin readmissä on nytten lyhyt yhteenveto tähän, että miten tämä palauttamisprosessi menee. Ja se näkyy täällä toimittaminen arvioitavaksi kohdassa. Ensinnäkin varmista, että tämä korjaus, minkä olet tehnyt tai se vastaus toimii, teet MVN-testin tai käytät sitä VS Coden -testeriä. Sen jälkeen varmista, että etärepo-osoite on menossa oikeaan paikkaan. Sen jälkeen katot Git-statuksella, että mitä siellä on muutostarpeita, mitä on odottamassa, ja jos halutaan, niin voidaan tehdä Git-diffejä. Mutta periaatteessa, kun tietää, että mitä on muuttanut, vahvistaa ne muutokset commitilla -am ja sitten tuo commit-viesti valitsimilla. Ja sitten vaan push ja varmistat, että koodit näkyy myös web-selaimen kautta GitLabista. Silloin pitäisi olla aika hyvällä mallilla. Tämmöinen olisi sitten tämä työprosessi, miten päästään käsiksi kurssiohjeisiin, repositoriin, koodeihin, miten tehdään oman tunnuksen alle forkkaus siitä kurssin reposta, miten sinne palautetaan tehtävät, miten niitä käytetään, näitä meidän tarvitsemia ohjelmia, Git, Maven, VS Code, Java. Ja jos on kysymyksiä, niin pistäkää vaikka Moodle-viestiä tai käykää harjoituksissa, niin opastetaan ja ohjataan. Näkemisiin.